näen sen ja sen nimisen ihmisen, että onko sun tyttönimi tämä näin? Mä sanoin, kyllä. Mä sitä sanoin, että esitteli itsensä, että tunnetko sinä niin kuin minua. Ja mä sanoin, että no, mistä sä niin kuin tunsit minut? Niin hän sanoi, että hän on katsonut TV7, mutta kun nimi oli eri. Mä sanoin, että täytyy olla Anne, kun se menee tällä tavalla. Koko ajan hosuu. Kukaan muu ei tässä Suomessa ole ollut semmoinen. Joo, mä kyllä olen oppinut jo täällä, että kun metrossa matkustaja bussissa, niin älä puhu mitään. Metrossa aloin puhumaan, se oli ihan täynnä, istuin yhteen paikkaan ja pal, niin yhtäkkiä mulla ei ollut sivussa ketään eikä edessä ketään, ja kaikki seisoi. Mä ajattelin, että onko täällä jotakin, ja tuli ystäväni luokse, niin kysyin, että mikä mussa on vikana? Mitä sä teit? Ja mä kerroin sitä, ei täällä puhuta, ne luuli, että sä oot humalassa. Mä oon aina ollut tämmönen puhuja, kaipa Suomesta löytyy sitten muitakin. Eli tässä nyt varmasti monet ovat jo tietoisia siitä, mitä minä teen. Niin, pääpaikka, pääevankeli, mä oon missionääritä, niin kuin lähetystyöntekijä, ja niitä nyt sitten on tullut kertynyt. Alun perin, kun mä olin sellainen levoton ihminen, niin Australia ympäröi Tuunan valtameren saaret, niin pompii sitten saareta saarelle. Siellä on Salomonin saaret, Vanuatu ja Fitsisaaret ja Samoa ja Tonga ja Naurusaaretkin. Siellä ei naureta muuten, mutta Naurusaaret on. Eli toisin sanoen atollit, niin pompii sitten siellä julistamassa evankeliumia. Ja ensimmäinen varsinainen lähetyskohde oli, kun pyysin helppoa saarta itselleni vakituiseksi saareksi. Herralla huumorinta jo. Mä halusin Fitsin ja Vanuatun, kun siellä palmut heiluu ja turistiakin siellä on. Herra antoi Papua Uuden Kinean, jonne turistit eivät mene. Ja kaikkein kamalimman alueen, Western Highlandin ja Enga provinssin tai niin kuin maakunnan. Siinä on muuten ollut jatkuvasti matkustuskielto, mutta eihän se minua tämmöiset asiat liikuta. Ne on ihan semmoisia, kun ensimmäisen kerran menin sinne noin parikymmentä vuotta sitten, niin herra sitä laittoi ihan tämmöiseen puskaan Engavuorille. Ja mulla piti olla massakokous Monthagenin kaupungissa, joka muuten on maailman murhatilastoissa ykkönen ja näin. Ja lentoemänät, kun mä lensin sisämaan, olivat hyvin huolestuneita. Ne tulivat kysymään. Mulla oli vielä tyttäreni 17-vuotias silloin mukana, että onko teillä, mutta ainoat valkoiset, onko teillä ketään, joka ottaa teitä vastaan? Mä sanoin, tunnetteko te ketään? Siis kukaan ei ole teitä vastaan. Mä sanoin, on, että siellä on yksi pastori. No tunnetteko hänet? En, tiedän kyllä nimen. No mistä te tiedätte sitten tämän pastorin? No hän sanoi, että hänellä on valkoinen hattu päässä. Hän sanoi, että kuulkaa tuo, että tiedättekö te mihin kaupunkiin te menette? Että se on Monthagenin kaupunki, että siellä murhataan ihmisiä, että kaksi valkoihosta, että älkää poistukaa lentokentältä. Siis teillä ennenkin te tapaatte tämän vastaanottajan. No se oli semmoinen, mikä parahti se lentokenttä ja siinä sitten odoteltiin. Mutta ennen kuin se lentokone laskeutui, niin siinähän sä näet sitten sen yleisön, niin siellä oli joku verkkoaita ja siellä oli ainakin 100 ihmistä odottamassa, kun iso lintu laskeutui sinne ja niillä kaikilla oli valkoinen hattu päässä. Mä ajattelin, että tämä nyt sitten vitsikästä on. No emme sitten poistuttu sieltä, kunnes sitten 5 pastoria tuli sinne ja valkohattuista pastoria ja katsovat sitten päästä jalkoihin. Mun piti olla konferenssipuhuja siellä. Ja hyvin heikosti puhuvat englantia. Äkkiä muuten oppii vitsinin kielen, kun ei tule. Se on vanhaa englantia. Ja suomalainen oppii sen hyvin, koska se lausutaan samalla tavalla kuin kirjoitetaan, niin kuin englanti 1500-luvulla. Niin ei tarvitse mitään kiemurota tehdä. He vaan sanan, englannin kielen sanan loppuun lisäävät la-päätteen. Niin kuin sanotaan big, iso, iso pikla. Ja mä otan, tuohon menee. Ja kun on puhelias, niin äkkiähän tuo sitten pakkohan puhua. No joka tapauksessa, niin he eivät sanoneet, mitä he katsovat, vaan päästä jalkoihin, päästä jalkoihin. Ne olivat moinku tähän asti.
He nimittävät minua pitkävalkoinen nainen, eli sen takia minä niin haluan siellä kulkea. Ja sitten ensimmäinen sana, lause, minkä he sanovat, että sä oot nainen. No, niinpähän tässä on oltu. Niin, mutta kun sä oot nainen. Mä sanoin, no, onko siinä jotain vikaa? Niin, mutta kun ne lähetti naisen. Koska se on miesten valtakunta, naisella ei ole mitään arvoa siellä. Nyt ei auttanut muuta, minä olen teidän niskoillani ja mieheksi haluan muuttua. Ja mulla oli tilattu sitten tämmöinen majapaikka, missä on konekiverimiehet vartiossa. Mut hakeni kaupungin keskustassa turvapaikka, mutta eipä hän minua sinne viety. Me lähdettiin menemään sitten semmoista pikkukinttupolkua pitkemmät, että mulle sanottiin, että siellä on katu. Ja sitten tullaan semmoiseen paikkaan, niin ei tämä kyllä kaupungilta näytä. Oli jo vähän huolestunut. Ja siinä muutakin häikkää sitten tapahtuu. Mun matkalaukku katosi siitä mun vierestä, ja mä olin hirveän hädissä, niin se oli kaikki mun niin tavarat. Ja mä kysyin, matkalaukku. Niin yksi niistä pastoreista näytti niin tuonne ylöspäin, ja pieni hentonainen kantoi sitä täällä näin. Ja minä sieppasin sen laukun, että täällähän ei sitten naiset kanna matkalaukkoja. Niin sitten pastori sanoi, että tämä on minun vaimo, siksi se pääsi mukaan. No nyt mä otin sen vetohihnan siitä ja laitoin sen maahan ja sanoin, että sitä näin vedetään. Ei sinun tarvitse, hän oli paljaanjalu, ei sinun tarvitse kantaa. Hän vaan nyökkää siinä. Mä käännyin, josta mä katsoin taakse, niin hän oli laittanut sun matkalaukun ja vetohihna oli tässä. Ei täällä tule toimeen. Ja niin sitä sitten käveltiin vissiin pari kilometriä, tultiin ihan semmoinen puskaa, siellä oli joku hattitakti, kylä, ja mä ajattelin, ei tämä nyt kyllä konferenssipaikalta näytä. Ja siellä oli joku vanha missiotalo, tai tämmöinen lähetystalo, sinne sitten minun tyttäreni sijoitettiin. Ja ovi laitettiin lukkoon, ja pastorit lähti jonnekin ja sanoi, että ovea ei se sitä aukasta kenelle. Ei ollut kokousta. Ja mä ajattelin, että onko ne ryöstänyt. Ja siellähän me sitten oltiin se yö ja muuta, mutta heti kun ne pastorit oli jo lähtenyt, ovelle koputettiin, ja minähän varmasti aukosen ole. Niin siellä oli pitkä rivi naisia. Ja he sanoivat, että me kuulimme, että tänne tuli joku pastori, niin siunaa minua. Paljon en ymmärtänyt, mitä he puhuvat kaikki murheensa. Ja mun tytär vaan kuunteli siinä, ja mä sanoin, en minä ymmärtänyt, mitä ne puhuu. Niin jos niillä oli surullinen ääni, niin mä sanoin, Ja sitten jos ne iloiset, se selitti, Ja tytär sanoi, että olet sieltä hyvä sieluhoitaja. Ja sitten kun ne ei enää puhunut mitään, niin mä siunasin heitä ja sitten ne kaatoi siihen. Mä sanoin, tämähän on helppoa. Ja sitten auto ajoi siihen pihaan, niin silloinhan ne naiset kaikki meni. Yksi ei päässyt karkuun, kun se makasi siinä maassa vielä. Niin nämä rupesivat nuhtelemaan sitten sitä naista. Ja kova riita siinä sitten kävi. Niin he kysyivät minulta, että mitä sinä sinne puhuit, niin että sinähän et, että sinä et sanonut, että sinä ymmärrät pitsiin kieltä. Mä sanoin, että en ymmärräkään. Niin, mutta kun tuo nainen sanoi, että, se, että kyllä minä voin puhua, kun se ymmärsi kaikki, mitä minä puhun. Eli ei kovin hyvä alku. Mutta ihmettelin sitä, kun pitäisi olla semmoinen, että 2000 ihmistä piti sinne tulla, että miksi ei ole kokousta. Ja mulle ei sitä sanottu. Ja vasta seuraavana päivänä, niin sitten oli, kun me nukuttiin, siellä oli vartijat. Mä ajattelin, että mitä ihmettä täällä on tapahtunut. Ja ei ollut ruokaa eikä mitään, niin tyttäreni vieläkin muistaa, että elettiin 2 pannuudella kuumaa vettä ja 3 panadolia. No naiset toi meille sitten salaa ruokaa. Ja no se oli riisiä. Ja mä huomasin, että mitään mustaa töttöröä siinä niin on. Ja sitten sähköt meni. Niin tytär sanoi, että syö äiti syö. Mä sitten, että jos on matoja tai jotain. No mitä silloin väliä? Pimeessä syödään, niin ei nähdä, mitä syödään. Ja sillä sitten elettiin. Sitten seuraavana päivänä pastorit tuli hakemaan, niin meidän piti olla piilossa siellä autossa jostain syystä. Ja lähdettiin sitten 4 vuorille. Ja sitten selvisi se, että emme voineet pitää kokousta, koska Westenhailandilaiset ja engalaiset oli sodassa keskenään heimosotaan, koska Westenhailandilainen mies oli tappanut engalaisen vaimon, ja sitten taas engalaiset, engaheimo hyökkäsi sinne, ja koska Westenhailandilaiset kokoontui sinne kokoukseen, niin ne päätti, että tapataan se valkoinen nainen.
niin tämän takia ne kuljettivat minut sitten piiloon ja sitten suoraan sinne Enga-maakuntaan, etteivät ne näe. Että sitten ne minun jälkeen olisi tappanut sitten niitä kostoksi, niitä kun se on verikosto, muita Western Highlandilaisia. Eli kovin hyvin ei alkanut tämä mun lähetystyöni, tytär vaan sanoi, että lähdinkin sinun mukaasi. Eli tällä tavalla. Mutta joka tapauksessa sen työn seurauksena syntyi sitten 75 seurakuntaa sinne ja pääkirkko Enga-maakuntaan. Ja kävi niin kuin liian vaikeaksi hoitaa näitä kaikkia myöskin Australiasta käsin, niin jätin sitten Engaan vaan sen pääkirkon. Ja tällä hetkellä meillä on siellä hyvin menestyvät 5 seurakuntaa siellä korkealla vuorilla ja sitten 5 koulua ja myöskin kansakoulu. Eli, ja nyt lähetin sinne nuoren norjalaisen evankelistan Nathan Osnes, joka tekee mun kanssani työtä Filippiineille ja sitten näillä saarilla, kun itse viitti enää mennä rämpimään sinne vuorille. Niin hän on kuukauden siellä, hän on tällä hetkellä, hän on matkustanut 3 vuorokautta. Muistaakseni 4 lentokonetta vaihtanut, että on päässyt sinne. Mutta olen niin kuin turvannut hänen elämänsä sillä tavalla, että olen laittanut niitä vartiomiehiä hänelle, jotka nappaavat hänet. Meillä on Port Moresbyssäkin seurakunta, mutta ne ottavat hänet sitten lentokoneeseen, lentävät sisämaahan ja sitten suoraan pienemmällä lentokoneella Engavuoreen, ettei tarvitse mennä tähän murhakaupunkiin, Monthageniin. Ja hän sitten julistaa evankeliumia siellä puskissa. Olen varoittanut häntä kyllä, kertonut, että mitä siellä, mutta on yritetty murhata 2 kertaa siellä, että mitä siellä voi tapahtua. Mutta hänhän innostui vielä enemmän. Hän toimii samalla periaatteella, että hän ei ota itselleen mitään, vaan nimenomaan tekee tämmöistä vapaaehtoistyötä. Ja Herra on palkinnut hänet kyllä runsaasti kaikella muulla tavalla. Ja Nathan Osnes, me ollaan yhtä aikaa Filippiineillä, tai sitten ei silloin kun minä olen muissa saarissa, niin hän on siellä. Tällä tavalla niin kuin jaetaan. Mä pitkään rukoilen, että Herra, no mä tulen kohta 74, että kuinka kauan mä siellä puskissa pystyn olemaan, koska minä olen iankaikkinen Kristuksessa, mutta en ole iankaikkinen sitten niin kuin täällä maan päällä. Että mä en osaa kuvitella itseäni, että mä menen rollaattorin kanssa siellä sitten ja liani takertuu siihen rollaattorin pyöriin. Niin rukoilet, että Herra, lähetä mulle nuori jatkaja tälle töihin, koska missään työssä ei ole jatkuvuutta, ellei sitten niin kuin niitä nuorempia sinne hommaan. Niin Herra lähetti sitten tämmöisen paripitovuotisen Nathan Osnesin. Hän tuli ensin sinne nuorisotiimille ja sitten halusi jäädä sinne. Ja nyt hän on 24. Ja meillä on ihan samanlainen ajattelu. Ja hän on halunnut mennä kaikkiin sellaisiin paikkoihin, mihin minäkin olen mennyt, eli näihin jätekaupunkeihin ja kaatopaikoille ja sitten näihin, mitä te sitten tässä filmissä tulette näkemään. Eli nämä on mun parhaimmat puteet tässä. Ja hän sai aikaan nuorisoherätyksensä, koska tämä ikäinen mummeli, kun puhuu nuorille, niin se on pikkusen niin kuin, no, esihistorialliselta ajalta, niin kuin mun poikani, niin kuin nyt tyttäreni sanoi pienenä, että olet sinäkin äiti, kun sinä näit, että Jeesus kantoi ristiä, mutta et mennyt auttamaan. No se on tämmöinen sieltä niin vanha vielä. Niin, hänet lähetän sitten semmoisiin hurjimpiin paikkoihin, myöskin Filippiineillä tämän meidän saari. Se on kyllä sanonut meidän saari, niin se on terroristisaari. Ja nämä johtajat istuvat siellä, kun se on poliittinen vankilasaari myös, he istuvat siellä vankilassa, mutta eihän se terrorismi siihen huku. Uudet johtajat nousevat valtaan, ja mä tiedän, että tällä hetkellä siellä kerätään niin kuin tätä uutta voimaa näille terroristeille, ja ne ovat ilmestyneet joihinkin pikkukyliin ja kaupunkeihin ja murhanneet ihmisiä, ja ne haluavat, niin kuin sieluvihon aina, ne haluaa saada tällaista pelkotila-aikaa. Kun ihmiset halvaantuvat pelon alle, niin heitä on helppo hallita. Ja pikkukaupungit joutuvat antamaan heille sitten säkeittää riisiä ja muuta, että me ei polteta teidän koulua ja näin. Meillä on siellä sillä saarella muistaakseni 8 koulua, mutta sitten yhteensä meillä on 16 koulua eri puolilla, niin kuin on Tongaa ja kouluttakin ja niin päin pois. Eli tällaista työtä me niin kuin teen. Ja
Herra niin kuin jotenkin laittanut, että kai se on sopiva tämmöiselle huljuvalle ihmiselle, joka ei paikallaan paljon pysy. Joku kerran sanoi näistä australialaiset, kun sen kanssa voit puhua, kun sä aina menettää ja tulet, että sä et istu edes yhdessä paikassa. Että kun sun kanssa puhuu, niin hän puhuu tuolille. Aina muistaa, että tuo piti tehdä. Tuo. Niin, no joka tapauksessa niin työ on mennyt valtavasti eteenpäin, eli kylväkää siementä. Jos ei kukaan kylvä siementä, niin te ette koskaan saa satoa. Eikö niin? Yksi pieni siemen tekee valtavan puun, ja se tekee itsensä kaltaisia siemeniä. Ja niistä taas tulee sitten uusia puita. Ja mitä enemmän me kylvetään, sen enemmän me saadaan. Mitä häpeämistä teillä on? Eihän ne sille taivaaseen mennä kylvämään. Ja käyttäkää niitä hengellisiä lahjoja, mitä Herra on antanut teille. Jumala on antanut niin mahtavat aseet meille. Kaksi ihmeellistä asetta. Toinen on Jumalan sana. Siinä on voima. Luette mistä päin tahansa, niin meillä oli Australian ja Australian lehdessä oli lääkäreiden artikkeli tästä Jumalan sanasta, että siinä on mystistä, he eivät ymmärrä, mitä siinä on, mutta ihmisten immuniteettitaso kohoaa. Wow. Ei se tarvitse alkuperäiskieltä olla, mutta tässä on tämmöistä voimaa. Ja sitä paitsi meidän pitää istuttaa Jumalan sanaa meidän sydämeemme. Mistä te tiedätte, koska Jumalan sana otetaan pois? Jos te ette koskaan lukenut Raamattua, niin te ette tiedä, mitä siellä oli. Niin opetelkaa sitä. Ja toinen ase meille on annettu Jumalan pyhä henki. Meillä on varastoutu täällä näin, että ne ei ole tarkoitettu mihinkään makuuhuoneeseen, hyllylle, mitaleiksi, että vähän kiirottelette niitä ja näytätte ystäville, että mulla on kato 9 mitalia tässä näin. Ja sitten taas makkari ovi kiinni. Ja mennään normaalia asioita tekemään. Eikä seurakuntaa ole tarkoitettu varastohuoneeksi, että sinä varastoidaan joka sunnuntai aina uskovia. Sitten ne on siellä omassa pikkupoppoossaan. Ja siellä ne uskaltaa sitten ehkä vähän heiluttaa kättä, ylistää. Ja sitten taas se ovi laitetaan seurakunnan ovi kiinni, että ollaan taas normaali ihmisiä, eikö niin? Mä mieluummin haluan olla epänormaali. Eikö niin? No semmoinen, että olen syntymästäni ollut, mutta no niin. Mutta mä uskon siihen tulevaan vallankumoukseen, sillä Jumala ei voi jättää Suomen kansaa ilman herätystä. Me ollaan Kismalle, meillä on Filippiinillä, Mindoro saarella ja nyt on koko Filippiinillä herätys. Ja 20 vuoden siemenen kylvö on tuottanut tuloksen, vaikka joskus olen niin hermostunut, että lähden takaisin Australiaan, mä ikinä palaan enää tänne. Sitten kun mä tulen Australiaan, että täällä on tylsä. Tiedän, se joutta lippua. Niin, ja kun on joutunut sitten näiden terroristien kanssa ja kaikkien muiden viranomaisten kanssa taistelemaan ja sillä tavalla, mutta minulla on suomalaista peräänantamattomuutta, että minä annan periksi. Ja sitten vähän semmoinen niin kuin luonne, että mä voitan. Varmasti minä voitan. Kyllä sinä ukko siinä huljut, mutta kyllä minä sinut voitan. Ja voitan! Niin, no, miehet on helppo voittaa. Nakuttaa niin kauan aikaa, että ne kyllästyy. No, ota sitten tämä! Niin. Yeah. Niin nyt siellä on, että meillä on täysin vapaus ylistää evankeliumia kaikkea. Tietysti lapset ovat saaneet sen aikaan. Niin siellä on varakuvernööri uudistusyntynyt uskova. Kuvernööri on uskova, siis ei katolinen, vaan uudistusyntynyt uskova. Meidän Capital Citymme kaupunginjohtaja on uskova. Poliisipäällikkö on uskova ja armeijan poliisipäällikkö on uskova, poliisivoimat ovat uskovia, kaikki virkamiehet uskovia ja kaikki koulut, neitä on saanut sen aikaan. Mihinkään julistamassa siellä evankeliumia lukiolaisille, oppikoululaisille, tuhansittain nuori on pelastunut. Niin me järjestetään näitä nuorisokamp tai nuorisoleirejä. Ja nyt juuri kun lähdin täältä, te ehkä näette tässä filmissäkin, niin meitä oli jo ihan hätää kärsimässä, kun se jono on niin pitkä merellä. Niitä vaan tulee ja tulee ja tulee ja tulee, niin me vaan kastetaan jatkuvasti ihmisiä. Ja kasteen jälkeen, kun he ovat antaneet elämänsä Kristukselle, nyt viimeksi oli 200 nuorta, he kaikki antavat, ja uskosta osoittanut tavallaan Manilasta asti, niin antavat elämänsä Kristukselle, sitten heti kasteelle, ja me järjestettiin iltakokous. Niin Jumalan pyhän hengen tuuli puhalsi koko joukon yli ja ne kaatuvat maahan ja alkoivat puhumaan uusilla kielillä. Eikö ole mahtavaa? Ja yksi nuori tyttö sieltä, niin hän oli 20 minuuttia alkuuttaa juttomana ja vähän oli semmoinen hätää kärsimässä, että kuoliko se, kuoliko se? Ja mä ajattelin, no ei Jeesus mitään pahaa ilmeisesti tee.
ainakaan mun sanani mukaan, ja mulla oli opettajia mukaan, ja pulssia, kyllä se elää, kyllä se elää. Ja mä sanoin, antakaa se olla nyt, että eikä se siihen kuollut, että kai se, mitä sitten sattuu, en mä oon nähnyt tämmöistä. Sitten kun se siitä nousi, niin hän oli aivan kuin kirkas kasvo, ja hän on aivan kuin muissa maailmassa, ja sitten kysyi, mitä sulle tapahtui, mitä sulle tapahtui. Niin hän sanoi, että Jeesus tuli ja otti hänet ja näytti, mitä on taivaassa. Aivan muuttunut tyttö. Ja me lähetetään heti heidät evankelioimaan. Kaikkiin taloihin, kujille ja sitten rukoilemaan sairaston puolesta. Meillä halvaantuneet nousevat pystyyn ja nyt ei enää kaupungin pääsairaalaan. Ne tulee meidän pääkouluille ja sanoo, että tämä on sairas ja me rukoillaan sitten. Ja ei kaikki tietenkään parannut, mutta suurin osa parantui. Et sinne tuli yksi hätääntynyt äiti tässä hiljakkoin ja kantoi tuommoista 7-vuotiaista tyttöä ja sanoi, että lääkärit sanoi, että sille ei voi enää mitään tehdä. Hän oli tällaisen Rocky Mountain measles, niin kuin Rocky vuori rokon saanut. Se on musta rokko. Se on saanut nimensä siitä, että se keksittiin ensimmäisenä semmoiselta niin kuin kiviseltä vuorelta. Niin se sai siitä nimensä ja siihen ei ollut mitään parantumiskeinoa. Niin pastori rukoili hänen puolestaan ja seurakunta rukoili ja se tyttö parantui täydellisesti. Ja tämmöisiä tapauksia meillä on. Ja sitten nuoret kysyvät, että onko täällä ketään halvautuneita, niin heille sanotaan, että tuossa on, tuossa talossa, niin he menee sinne. Ja meillä on pastori Pili, joka kulkee heidän kanssaan, niin he saavat nousta jalkeille ja kävellä. Ja meidän oppilaitakin, meillä on sairaata oppilaita, joita ei voi laittaa valtion kouluun, niin he tulevat sinne sen takia, että kyllä siellä parantuu. Kun me laitetaan ne lahjat liikkeelle, koska missä se Jumalan valtakunta on? Meissä sisällä. Niin kuin Jeesuskin sanoi, Jumalan valtakunta on teissä sisällä. Ei hän sanonut, milloin Jumalan valtakunta tulee, vaan se on teissä sisällä ja teidän pitää aktivoida se. Jos ei kukaan aktivoi Jumalan valtakuntaa, ei mitään tule tapahtumaan. Me aktivoidaan herätyskäynti. Ja me aktivoidaan se tällä tavalla, että me rukoillaan ihmisten puolesta, saako sinua siunata, minne ikinä me mennään. Eli Manilla on levinnyt se herätys ja siellä on massiivisia kokouksia, joilla ihmisiä tuhansit on kastettu. Ja Duterte, joka sai nyt toisen vaalikauden presidenttinä, täällä Suomessa puhutaan ehkä hänestä pahaa, mutta kansa rakastaa häntä. Ei hän mainosta sitä, että hän rakentaa slummeihin asuntoja ja pitää köyhien puolta ja on lopettanut kokonaan korruptioon. Wow. Meilläkin on jo ruvettu katuja rakentamaan ja rakennuksia nousee koko ajan. Koska aikaisemmin mä aloitin rakennusten tekemisen, niin 2 vuotta kesti rakennusluvat ja sitten haluan saada sitten tätä rahaa virkailijalta. Niin nyt jos joku pyytää mitä korruptiorahaa tahansa, niin se on vankilassa. Kukaan ei uskalla tehdä mitään, niin kummallisesti rakennuslupa tulee viikossa. Ja se Suomessa katui niin nopeasti. Ja Duterte julisti, että nyt kun minä olen 2. kautta presidenttinä ja minulla on ylivoima senaatissa eli parlamentissa, niin minä teen mitä minä haluan. Ja ensimmäinen laki, joka kumotaan tästä lähtien, on homoseksuaalilaki. Sitä ei tässä maassa tule voi. Ja laittoi Raamatun lauset. Ja heti alkoi pörssi nousemaan ja talous nousi. Ja tuo öljyesiintymiä löytynyt sieltä Halvenisaaren. Hienoita. No hänellä on uudestiset uskovat siinä ympärillä kyllä senaattorit. Eli kun sinä kunnioitat Jumalaa ja teet niin kuin Jumalan sääntöjen mukaan, niin siunaus seuraa kansakuntaa. Aivan samoin kuin meillä Australiassa oli vaalit samaan aikaan kuin teillä oli täällä ja Filippiin oli samaan aikaan. Niin meillä kallupit ja lehdistö ja media sanoi, että siis mä en nyt halua politiikkaa kuka on hyvä ja kuka ei. Mutta sanottiin, että punavihreä hallitus voittaa. Niin, ja se oli niin kuin varma nakki, niin kuin sanotaan. Mutta kaikki uskovat yhdistyivät. Katoliset, anglikaanit, baptistit, karismaattiset seurakunnat, irlannin helluntaiseurakunta kokoontuvat yhteen rukoilemaan huutamaan Jumalan puoleen. Ja viikkoa ennen vaaleja niin näistä kaikista valittiin esirukoilijat ja alkoivat viikon paastojen rukoukset. Ja se oli järkytys sitten vastapuolelle oppositiolle, kun
konservatiivihallitus voitti täysin yllätyksenä ja sai enemmistön, ja meille valittiin pääministeriksi uudististen uskova mies. Ja juutalainen, mikä se on suomeksi nyt, finanssiministeri, talous valtiovarainministeri, joka laittoi heti budjetin kuntoon. Ja sitten siellä on paljon juutalaisia ministereitä. Niin pörssi nousi heti. Ja dollarin arvo. Jo vuosi aikaisemmin oli tullut tällaisia profetioita, että Australia saa vanhuskaan pääministerin. Ja siitä alkaa Australian herätys. Meillä on alueellisia herätyksiä ollut. Ja jopa 77 aboritsiherätystä, alkuperäisherätystä. Mutta ne on aina niitä alueellisia. On kaupunkeja tullut niin kuin uskoon, mutta se on vaan se kaupunki. Mutta, ja sitten on ollut herätyksiä jossakin niin kuin osavaltiossa, mutta se ei koskaan ole mennyt niin kuin kansakuntana. Jotkut toiset osavaltiot, niin mitään ei ole tapahtunut siellä. Et me ollaan rukoiltu niin kuin koko kansakunnan herätystä. Ja uskon, että nyt se alkoi, koska siellä on jo kipinä. Että uskovat ovat lähteneet joukolla liikkeelle. Katolinen anglikaanin kanssa tai katolinen karismaatikon kanssa ja menevät kaduille, he ovat ryhmissä ja sanovat, saako teitä siunata, saanko rukoilla teidän puolestaan. Ja me lauantaisin kokoonnuta minun kodissani on yksi ryhmä ja he tulevat sitten raportoimaan, mitä on tapahtunut juuri ennen lähtöä. Niin yksi Steven niin sanoi, että ajattele kuule, että näin monta ihmistä jätti elämänsä Kristukselle ja yksi parantui syövästi ja hän on paperit siitä. Ja tämä innostaa, että kun lähdetään liikkeelle, aktivoidaan se Jumalan valtakunta meidän sisältä. Ja minun tehtäväni ei ole puhua hienoja teologisia sanoja, vaan nostaa kansan uskon tasoa, että vielä me voidaan. Eikö niin? Me ollaan samanlaisia kuin missä hyvänsä kansakunnassa. Meillä on kaksi silmää, nenä ja suu. Ja niin kuin filippiiniläiset sanovat, että osaat sitä saanata tai ei, ne laittaa sut, kun sä oot vierassa, laittaa sut pulpettiin ja sanoo, että onko se suu. Ja joku, joka ei koskaan todistanut mitä, minä en osaa. Sulla on suu, siitä tulee ääntä. Niin yksinkertainen asia. Et puhutaan sana normaalistikin. Eihän sun tarvitse opetella tulla kohotuksia ja sitten tasainen. Ja... No minä en osaa sillä ei puhua. Minä vaan pulputan. Niin kuin mun mieheni sanoi, kun yksi Aussi kysyi, että mitä lahjoja sun vaimollas on, niin minä laitoin kahvikuppiin ja minä sitten kiristelin siellä mielenkiinnolla, että mitähän se vastaa, niin hän sanoi, että se on esiläpätyksen lahja. Minusta tuo kyllä ei ole oikeinkin vasta. Tuo ei oikein ymmärtänyt sitä, niin sanoi, että se läpättää ihmiset uskoon. Minusta jos se sitten kelpaa hänelle, niin kelvotkoon. Eli kun me aktivoidaan meidän uskomme ja todistetaan naapurille ja aloita vaikeimmasta päästä sun sukulaisista. Eikö niin? Niin saat hyvää harjoitusta. Niin me herätetään sitä herätyksen siementä. Kun se kylvät, Jumala kastelee sen ja sitten tulee joku, joka kun se on tähtä päälle tullut, niin joku liittää ja korjaa sen. Sinä et tiedä, mitä siitä tapahtuu, siitä siemenestä. Mutta kun siemenen kylvä, niin se maanviljelijä jää siihen katselemaan toljottamatta, koskaan se sieltä itää. Kyllä se sieltä itsestään itää. Aadam ja Eeva, niin Jumala laittoi heidät paratiisiin. He ovat viljelijöitä, sen ajan farmareita, eikö niin? Vaikka heidän elämänsä oli ehkä paljon helpompaa kuin nykyisten. Mutta he ovat viljelijöitä. He niistä siementä tuottavista puista, niin he pitivät niistä huolta. Niin me ollaan Jumalan viljelijöitä, me ollaan semmoisia hengellisiä farmareita. Että ei meidän tarvitse olla pastoreita ja teologeita ja niin päin pois. Jätetään niille teologeille nämä muut hommat sitten ja pilkun vääntelyt. Ja en minäkään ymmärrä sitä, mitä mun mies puhuu. Me käydään ihan eri viivalla. Niin kuin hän sanoo, mä en mene niin kuin tälleen näin. Mutta hän menee tasaisesti niin kuin näin. Tuossa on ehkä se kohokohta. Ja sitten näin. Ja hän alkaa sieltä viidennen Mooseksen kirjasta ja ehkä hän sitten aamuyöstä on päässyt siihen ilmestyskirjaan. Ja hänellä on niin kuin ne teologiset ajatukset. No niin, eli muistetaan aina tämä, että niin kuin Israelin kansa on niin kuin esikuvana meille. Niin Jumala ei luvannut israelaiselle tai Moosekselle, että minä annan teille esimerkiksi mannaa joka päivä, kun he olivat erämaavaelluksella. Sitä vaan tuli, mutta hän ei luvannut, että koko loppuelämän, että syötti sitä niin kuin mannaa, vaan hän lupasi mettä ja hunaa. Eikö niin?
mutta valitettavasti aina sortuvat, että se alkuperän kansa ei koskaan päässyt sinne päämääränsä. Hän ei luvannut näille israelaisille, että minä annan teille tämä erämaa. Ei. He vaan joutuvat sinne. Mä oon ollut siinä erämaassa siinä sillä hetkellä, kun sitten oli vielä Egyptiin luovutettu, asuin siellä silloin 60-luvulla. Niin ihmettelin sitä, meni toiseen päähän saarnasetkin ja sinne. Että eihän tästä hyvänen aika oku 3 päivää, niin se oli tuolla Israelissa. Että hän kierrätti sitä sukupolvea ja kierrätti siksi, että Egypti valuu heistä pois. Mutta aina he niskuroivat. Ja loppujen lopuksi sinne pääsi vain Kaleb ja Joshua. Koska heissä riitti se usko. He saivat nähdä sen mannan ja erämaassa ja sitten tämän hunajan ja meden. Eli ei tyydytä vaan siihen mannaan, vaan siihen, mitä Jumala meille siunoksi se myöskin lupaa. Ja me ollaan siunattu, me totellaan, mitä Jumala sanoo. Mutta valitettavasti, niin kuin meille on annettu kaikki nämä eväät, mutta valitettavasti ihmiset keräävät niitä omaan taskuunsa. Monet pastoritkin. Nyt en tarkoita sitä, että Jumala antaisi meille taloa asuttavaksi ja niin päin pois sitä hyvyyttänsä. Mutta kun me ollaan Jumalan valtakunnan työntekijöitä, niin hän siunaa meitä siinä, että me siunaamme muita. Mm. Ja me siunaamme niillä sieluja Jumalan valtakunta. Eikö se ole se tarkoitus? Mm. Kun kaikki puhuvat, että katsokaa apostolista esimerkkiä, katsokaa Jeesuksesta esimerkkiä, niin katsommeko me? En minä kerää omaan taskuun. Että kaikki mitä mulla on, niin mä oon tehnyt kovalla työllä ja saanut työstäni palkan. Mutta kaikki mitä kerätään Jumalan valtakuntaan, niin se menee Jumalan valtakunnan hyväksi. Siitä tulee siunaus, mulle ei koskaan mitään puuttu. No okei, mulla ei ole kartanoa ja eikä ehkä sitä uusia automallia ja niin päin pois, mutta mulla on kuitenkin auto, missä on pyörät ja se kulkee. Niin. Ja se riittää, koska siellä nyt ei tule ilman autoa toimeen. Ja Filippiineilläkin autossa on lahjoitettu auto, mutta no joo, se on melkein semmoinen nykyisin jo, että vuorta ylös kun mennään, niin täytyy poistua autosta, että ei se voi vetää niin kuin niitä kaikkia, mutta toivoisin, että saisimme semmoisen välineen, jolla voisi mennä vähän niin kuin nopeammin. Joo, no näen niitä pikkuasioita. Ja mä olen onnellinen siitä, että mulla on pääkoululla oma asunto. Siksi, että kun aloitin, niin mä asun slummeissa. Just niin kuin te tulette näkemään täällä, eikä se ollut kiva, ja mä kävin kaikki taudit läpi, mitä yleensä voi olla. Otin yhden aussileidin herran mukaan ja meillä ei ollut mitään syötävä, rahat oli loppunut, olen jakanut kaikki mitä mulla oli ja päätettiin, että tämä on viimeinen yö, niin kyllä me lentokoneessa saadaan syödä. Mutta sitten tuli kahvin nälkävästä, mulla on yksi kahvipussi tässä näin. Ja hän löysi siitä slummista jonkun pannun ja laski vettä sitten siitä ja nautittiin sitten ne 2 kahvikupillista. No eihän siitä kulunut hetki, niin vessa ei ollut sen jälkeen vapaa. Kumpikin kärsi ja oksensi. Ja sitten siitä meni joku ohi ja sanoi, että mikä teillä on, mutta en minä tiedä, että vatsaan, että mä kuollaan tähän. Ja sitten, no mitä te olette tehneet syöneet? Ei me olla mitään edes syöty, vaan pannullinen kahvia keitettiin ja meillä oli oma pussi. Mistä te sen veden otitte? Tuosta raanasta. Keitittekö sen 3 kertaa? 3 kertaa? No niin kuin se tulee suoraan sieltä jätteestä. Ja toinen sitä vaan lohdutti, mutta ei se mitään. Me värjättiin sen mustaksi, niin ei nähty, että mitä siinä oli. No siitä tuli sitten vähän pysyvämpiäkin seurauksia. Että mä kävin kaiken tämän läpi. Mä oon käynyt myöskin koleran läpi. Ja Cross River -kuumeen, joka on hyttysten aiheuttamaan malaria-tyyppinen, jota sairastin 5 kuukautta, mutta siitä huolimatta saarnassa. Aina kun astuin saarnapulpettiin, niin kuume häipyi. Jumala piti siitä huolen. Nyt mä oon parantunut! Ja sitten siunasin kaikki ihmiset ja menin majapaikkaan. Ja silloin ylisti Ranskassa Englannissa, niin kuin mitään ei ollut huolta ollenkaan. Ja sitten kun pääsin majapaikkaan, niin hirveä kuume nousi ja kaikki paikat oli kipeänä. Mutta Jumala piti aina siitä huolen, että se pulpetti oli mun pelastus. No nyt en ole sairastanut vuosiin mitään. Ja se johtuu siitä, että ei riitä enää sieluvihollisella tauteja mulla, mä kaikki ne lännyt läpi. Ja sillä on varmaan ongelmia nyt mun kanssa. Ei tule minkäänlaisia viruksia, ei tule talviflunssia eikä mitään, niin tervetuloa tähän ilmapiiriin.
No niin. Joosua 5:12 sanoo, kun he tulivat siihen luvattuun maahan, niin seuraavana päivänä lakkasi manna, koska he söivät sen maan tuotteita, eivätkä israelaiset enää saaneet mannaa, vaan he söivät sinä vuonna Kanaanin maan sato. Jumala piti heistä huolta, mutta kun Jumala pitää huolta, niin me ei aina huomata sitä. Hänen huolenpitoisi. Me aina huomata, että kuinka hyvin meidän asiat on ennen kuin se hyvyys otetaan meiltä pois. Eikö niin? Ja manna täytti kaiken. Vanhuksille, jos siellä on varmaan hampaita, niin mannapuuroa. No, ehkä se ei ollut mannapuuroa, mutta mannapuuroa olisi vähän erilaista. Mutta nuorukaiset saivat siitä, ja vauvat saivat siitä, ja vanhukset saivat siitä, eikä heillä ollut nälkä. Ja sitten aina oli niin kuin yhden päivän tarpeeksi. Niin kuin Jumalan pyhä henkeä, kun se on meissä. Mutta sun pitää virittää päivittäin se toimimaan, eikö niin? Ja se viritetään rukouksella. Nämä on kaikki meille tämmöisiä esimerkkejä. Ja erämaata ei ole myöskin, se on symbolinen kuvaus myöskin, että Israelia ei tarkoitettu erämaahan, mutta oman niskurointinsa tähden he joutuvat sinne. Kristittykin kokee erämaita. Joskus erämaa on tarkoitettu meille, koska Jumala haluaa kouluttaa meitä, että me ei tunneta, että Jumala on tässä. Koska se ei ole tunteista ja emotioista kiinni. Vaan se on, että me uskotaan, että Jumala on. Ei se mene sillä tavalla, että nyt mä tunnen vapinaa ja nyt mä tunnen sitä ja nyt kun mä en tunne mitään, niin mä voin lähteä saarnaamaan. Eikö niin? Vaan Jumala on luvannut olla meidän kanssamme ja hän on siinä. Tuntu miltä tuntu tai ei tuntunut mitään. Kivahan se on, kun tuntuu, eikö niin? Ja sitten kun ei tunnu, niin ajatella, että Jumala on hyljännyt, niin ei se näin ole. Mutta joskus Jumala laittaa meidät erämaahan ja hän karsii siellä erämaassa meistä pois sitä itsekyyttä ja kaikkea tämmöistä, mitä nyt tuolta on maailmasta tarttunut meihin. Ja jos sä jätät pois kaiken semmoisen anteeksi antamattomuuden ja katkeruuden ja nämä, mitkä meille ei kuulu, mitä muut ihmiset ovat meille niin kuin pahaa tehneet, niin sen suuremmin sinä tulet siunatuksi. Jos sä oot aina kannat katkeruutta, niin se ihminen, joka on tehnyt sinulle pahaa, kostaa sinulle tietämättään edelleenkin, koska hän on pilannut sinun elämäsi, eikö niin? Niin miksi sinä annat sen ihmisen kostaa? Vaan katso siihen tulevaisuuteen. Jätä se mennyt pois. Mitä me menneitä haudataan? Varastohuone on täällä muutenkin täynnä. Vaan levätään Jumalan läsnäolossa. Ei itsessään tarvitse mitään yrittää. Itsessään ei voida mitään tehdä. Mä lepään hyvin paljon Jumalan läsnäolossa. Vaikka mä mitään tuntis, niin mä lepään, mä laitan jonkun hyvän musiikin siihen päälle ja kuuntelen vaan, niin mä tiedän, että Jumala on siinä ja täyttää minua. Ja aina, ja jos teillä on tehtävä, niin kysykää esirukoilijalta. Aina jos on joku kiperä hetki, niin mä tiedän, että nyt joku rukoili mun puolestani. Ei nämä työt mene eteenpäin ilman esirukoilijalta. Esirukous on vakava tehtävä. Mä oon monia esimerkkejä antanut tästä esirukouksesta. Ja mullakin on esirukoilijat, on kyllä vakituiset, ihan vapaaehtoisesti haluaa olla esirukoilija, ihmeellisiä ihmisiä. Ei tarvitse kerjätä eikä pyytää, vaan ne pyytää, että saako olla sun esirukoilija. Mutta se on heidän tehtävänsä. Ei se ole vaan, että heittele vähän tuonne noin, että no muista nyt sitten siunata sitäkin ja näin. Niin hommat kulkee vähän paremmin, koska kun se Jumalan sanaa julistat tai todistat tai mitä tahansa, kun sä tulet niin kuin sekaantuneeksi niihin Jumalan asiaan, niin sielu vielä hyökkää sinuun heti. Ja haluaa sammuttaa jo alussa sen, minkä sinä olet aloittanut, koska se tietää, että jos sä pääset sitä eteenpäin, niin ei mikään sammuta sinua enää. Ja rukoilen, kun kuljet, se pitää sinut terveenä. Ja aina kun teet Jumalan työtä, niin sä oot terve. Sun immuniteettitaso on tuolla jossakin pilvissä. Mutta sitten jos sä alat hosumaan näitä maailma-asioita, niin sitten siinä tulee kaikkia muitakin sivuilmiöitä. Tuntuu kyllä siltä, joskus sitä uskovat ovat joutuneet erämaahan, sinne pysyvään erämaahan. Se pysyvä erämaa on sitä rangaistus. Ja mä oon huomannut, että on täällä Suomessa pesäkkeitä kyllä, että missä palaa, mutta noin yleiskuva on se, että ihmiset valtaa erämaassa. Seurakunnat tyhjenee, nuoria ei enää näe. Mitä tapahtuu, kun vanhukset on vaan seurakunnassa ja kun ne kuolee? Ei jää ketään. Meillä pitäisi olla näitä nuoret ja vanhat on yhdessä. Toinen toisiaan se niin kuin tuki, eikä että vanhilla on oma kokous ja nuorisoista oma kokous. Ei se näin pelaa. No sitten ne nuoret, joilla on ollut vain nuorisokokouksia, nekin vanhenee.
Ja niistä tulee sitten vanhoja. Eikä niillä ole sitten nuoria. Ei se tälleen pelaa. Ja kyllä mä ymmärrän, että musiikkimaku voi olla vähän erilainen. Mutta voihan se vaikka jakaa. Lauletaan kristallivirsiä ja sitten seuraavan kerran. Mennään sitten vaikka näin. Kaikki on tyytyväisiä, eikö niin? Et aina voi tulla puolitiehen vastaan. Mutta nuorten pitäisi oppia vanhoilta. Ja vanhojen pitäisi myös ymmärtää nuoria. Meillä pistetään nuoret ja vanhat sekaisin, ei erikseen. Totta kai meillä on nuoriso näitä leirejä, mutta ne on ihan siksi, kun vanhukset ei jaksa valvoa ja hyppiä siellä niiden kanssa. Mutta seurakuntakokoukset on, siellä on lapset ja nuoret, siellä on kaikki sekaisin. Koska heidän täytyy, se on niin kuin perhe. Ja perheyhteisössäkin on vanhemmat ja lapset ja nuoret. Ja ei siinäkään eroteta, että nyt äiti ja isä keskustelee lapset sinne takahuoneeseen. Ei se näin käy. Vaan me opitaan tällä tavalla kunnioittamaan myös toinen toisiamme. Meillä on nyt koulut jälleen alkaneet, koska koulu voisi käydä vähän eri tavalla kuin Euroopassa. Ne on nyt viikon menneet. Tuli taas vähän liikaa oppilaita sinne. Johtuen siitä, että koska me ollaan akateemisesti parhaita ja valtion koulu sitten kakkosluokalla ei ole opittu vielä lukemaan ja kirjoittamaan, niin valtio työntää meille oppilaita. Ja opettajat on sitten hädissä, että mihin me ne laitetaan. Meillä ei ole pulpetteja edes niin paljon. Ei siellä muuta kuin sanoit, rakennetaan. Pastorit rakentamaan pulpetteja. Niin, mutta jos kun saa olla vain 25 luokassa ja meillä on 33 nyt, niin no valtio antoi meille ne. Eikö niin? Niin minä sanon sitten siitä, että itsepähän tungitte, ottakaa takaisin. Ja sitten meillä on niin kuin Hosea-koulu 3 vuotta, se on esikoulu. Ensin on niin kuin nursery vauvalla, johon tulee 3-vuotiaat, mutta ne opettelee kirjaimia myös. Ja sitten on kindi, niin kuin lastentarha, mutta ei se niin kuin varsinaisesti ole lastentarha, vaan siellä opetetaan lukemaan, laskemaan, kirjoittamaan ja kynän käyttöä. Ja sitten on esikoulu. Ja kun ne menee valtion ykkösluokalle, osaa lukea, laskea ja kirjoittaa. Ja siellä otetaan aina yksi raamatun lause kerran viikossa. Ja ulkoa joka päivä toistetaan se, että ne oppii sen. Ja ne oppii sitä raamattua ulkoa 3 vuoden aikana. Ja ne toistaa sitä kotona. Ja jokainen opettaja joutuu 3 vuorotyötä tekemään sitä, kun meillä ei mahdu luokkiin niin paljon. On aamuvuoro ja sitten heti tulee, kun ne lähtee, niin sitten tulee se keski. Nämä kindit ja sitten tulee ne esikoululaiset 3. Niin ei niin helpolla pääse. Ja sitten joka perjantai meidän opettajat, niin ne lähetetään lähetystyöhön sinne puskiin ja viidakkoihin. Ne joutuu joskus ylittämään jokia ja kahlaamaan ne, julistamaan evankeliumia siellä oleville nuorille ja lapsille. Et jokaisella on se oma kenttä. Ja sitten nyt nämä nuoret, jotka ovat tulleet uskoon, niin heti töihin, niin ne nuoret, niin heille on annettu joka eri alue, ja he käyvät sitten lapsia opettamassa, koska ei siellä ole kirkkoja eikä kouluja. Että tällä tavalla se pelaa. Ja on ihana opettaa kyllä niitä lapsia, koska siellä ei ole niin kuin televisioita ja näitä, niin kun sä näytät jonkun filmin pikkumonitorista piirretty, jossa Joosef laitetaan kuoppaan, niin kaikki alkaa itse. Pääseekö se sieltä pois? Et täällä on niin tunnettu lapset kaikkia videopelejä ja muita täyteen, että ne ei usko niin kuin mihinkään. Ja nämä lapset evankelioi sitten heidän vanhempia. Ei sillä kaikilla ole vanhempia. Yleensä on yksinäisen äidin lapsia, jotka asuu sitten suunnissa, joilla ei ole koskaan mitään mahdollista kouluun. Mutta niin kuin olen aina sanonut, niin ainoa viikkomaksu meillä on, että huoltajilla on pakko osallistua kertaviikkoiseen raamatutuntiin. Jos se tuu, niin lapsi kotkaistaan suruttomasti pois koulusta. Äkkiä hän kyllä tulee. Meillä on siellä muslimilapsia, meillä on siellä buddhisteja, meillä on kaikenlaisia. Ja tosin tässä on nyt vuosia, niin eräs poliisipäällikkö tuli kysymään, että hän ihmettelee sitä, että miksi teidän kouluja ei polteta, niin kuin valtiokouluja. Eipä ole aavistustakaan. Kai sitä sattumaa. No vähän ajattelin, vaan tulee kysymään. Et mistä se johtuu? Yksikään tiedä koulu ei paljon. Olisiko se siunaa sitten? No ei se, kyllähän mekin yritetään siunaa koulu. Mä vaan tiedän. No kyllähän minä tiedän. Terroristillakin lapsia. Eihän omia koulujaan polta.
En mä kysy, että mistä te tulette. Se on semmoinen suoja. Eli tällä tavalla se pelaa ihan hienosti. Koska hekin, ja heillä on rahaa, niin hekin tarvitsevat lapsille koulutuksen. En sano, että suosin heitä tai millä tavalla, mutta lapsi on lapsi. Ja heitä on tullut usko. Siellä muslimitkin istuu ja köyttää kerta viikkoa, siellä on raamattotunnilla. Heitä on tullut usko. Jopa parantunut. Koska he, jos ei kukaan julista evankeliaa, todellista evankeliaa, miten ihmiset voi tulla uskoon? Ja oikaista näitä käsityksiä. Eikö niin? Ja tällä tämä pelaa. En minä mitään pelkää. Ja sitä paitsi, niin minä tiedän, että kukaan ei voi ottaa minun henkeäni ennen kuin aika on. Sitten kun on Jumalan aika, niin tulkoot sitten kuulakalloon tai mitään, niin tuonne vähän pääsee. Mitäs minä täällä palloilen sitä yhtään enemmän? Eikö niin? Onhan minua uhkautunut monta kertaa henkeä ja muutama. Niin he menevät vähän hämääntyneiksi. Silloin kun aloitin, niin tuli näitä uhkailuja. Että mitäs tänne tulet, että me tiedetään, missä sä olet. Semmoisen räppänässä hotellissa olin. Mä sanoin, kaupungin ainoa hotelli. Olen ainoa valkoihoinen täällä saarella. Niin miten sä sanoit, että me tiedämme, missä sä olet? Se on suorastaan vitsi. Tässähän minä olen. No mitäs sitten? No, me tiedetään, missä sä olet. Mä kuulin sen jo. Mitäs sitten? No, me voidaan ottaa se nyt koska vaan. No, tässähän minä olen. Mihin lähdetään? No, lähden nyt tästä. Mä sanoin, että mä lähden nyt sitten. Pitää antaa sanasta sanaa. Koska kukaan ei voi ottaa minun henkeäni ennen kuin Jumala sen antaa. Eihän meidän pidä sielun vihollista pelätä, vaan sen pitää pelätä meitä. Että kun me kävellään, niin mä voin sanoa, pöh! Mä sanoin, piru pelästy. Ja sanoi, homioottinen tuli äkkiä vaihtakaa tuolla kadun toiselle puolelle. Eikö niin? Tää Tiina tyttörö menee siellä, voi kauheita, kaetkaa pojat. Täytyy muuten sanoa, että kerran eräässä suomalaisessa kokouksessa niin tuli kokouksen jälkeen eräs leidin minua tervehtimään. Sitä sanoi, että anteeksi, että nyt sanoo näin, olen sinun näitä siideitäsi kuulenut, että minun nimeni on Tiina Töttöröinen. Mainitsit hyvin usein minut. Mutta tunne nyt sitten hänetkin. Se on vain iskostunut tuonne päähän, niin minun täytyy vaihtaa keksiä joku uusi nimi. Kerran kyllä kävi näin, että mä olin CD:ssä puhunut tämmöisen ihan yhtäkkiä tuli semmoinen esimerkki. Niin en mä edes huomannutkaan, että se oli profeetallinen sana. Tämä ei ollut kyllä Tiina Töttöröinen, en halua sanoa tätä nimeä, mutta se vaan tuli, että vaikka sinä olisit Sallan korvessa metsämökissä, ja sitten sanoin nimen, vaan sit esimerkkinä, niin sieltäkin Jumala sinut löytää, sinne sinä et voi paeta. Tosin sitten unohtui, ja sitten erässä kokouksessa niin leidi tuli sanomaan, että sulla on niin kuin jotakin tekemistä mun uskoontulon kanssa. Mä sanoin, en mä koskaan nähnytkään sua. Ja sanoi sitten nimensä, no eihän se minulle sytyttänyt, niin sanoi, että hän oli lähtenyt miettimään kaikkia näitä asioita Sallan korpeen metsämökkiin. Ja hän oli kävelemässä metsämökin ympäristössä, että se kasetti soi siinä ja yhtäkkiä sieltä tuli, että vaikka sinä ja sitten se nimi pakeni sitten Sallan korpeen tähän mökkiin, niin Jumala sanoi, että sieltäkin minä sinut löydän. Niin hän pelästyi niin, että hän oli elämässä Kristuksella. Että nimet ovat vaarallisia. Jumala varmasti antoi niin kuin sen sanan, koska se ei siihen saarnaan liittänyt ollenkaan, mutta kuitenkin yksi ihminen tuli pelastettua, eikö niin? Eli israelaisilla oli erämaakokemusta vaikka kuinka paljon ja todistuksia Jumalan ihmeellisestä voimasta, mutta ei se heitä kuitenkaan pahemmin muuttanut. Aina he valittivat. Me voidaan tietysti monet sanoa, että jos punainen meri olisi auennut meidän edestä, kyllä minä koko loppuikäni olisin uskonut ihmeisiin. Kumman jääräpäistä kanssa, eikö niin? Ja vettä annettiin kalliosta ja mannaa sato taivaasta ja monenlaisia ihmeitä. Ajatelkaa, kengätkä ei kulunut. Vaatteet ei kulunut. Tosi naisihmiselle se olisi aika ikävää, sillä minä tykkään vaatteista. Ei koskaan olisi vaihtaa vaatteita, kun ne kuluu ollenkaan.
No joo, no miehillä se nyt ei tietysti. Ja varmasti kun kiersivät sitä erämaata ja siinä näkyy se vuori, niin joku nainen huomaa, että tutun näköistä maisemaa. Ja kun olisi kiertänyt kyllä ennenkin. Ja kyllä mä ymmärrän naisia siinä, että just kun on saanut pikku yrttitärän istutettua siihen kivikkoon ja järjesteltyä sitten vähän siellä kerttahuonekaluja, niin sitten yhtäkkiä Mooses tulee sanomaan, että hei kaverit, nyt lähetä. Niin onhan se ärsyttävää. Meillä naisilla on se tapa, että me ruvetaan pesää tekemään heti ympäri. No taas lähetä. Ja Samuel Söppönen on laittanut siihen ehkä jonkun sandaaliliikkeen tai joku, niin no nyt taas. Taas piti lähteä. Eihän se mitään miellyttävää ole. Ehkä se sitten ärsytti heitä. Mutta erämaata kuitenkin täytyy vaeltaa, niin ei me jäädä erämaahan. Ei mennä erämaahan niin kuin tahallisesti, eikö niin? Kuka siellä haluaa nuijota? Mä ainakin haluan niin kuin Jumalan voimaa, mä haluan nähdä niitä Jumalan tekoja. Ja mistä sinä tiedät, mitä Jumala haluaa sinun kautta tehdä? Kun sä et koskaan lähtenyt liikkeelle, eikö niin? Kun sinä lähdet liikkeelle, alat rukoilemaan ihmisten puolesta, niin sä saat enemmän ja enemmän. Eikö niin? Sä et tiedä, että kuinka paljon Jumala voi käyttää. Ja mä uskon, että tuleva herätys, minä uskon siihen herätykseen Suomessakin, niin tulee tapahtumaan sillä tavalla, että Jumala käyttää meitä taviksia. Niin. Suurten tähtien aika on ohi. Joskus me niinku ärsyttää oikein, että jostakin ihmistä korotetaan joku tähtisaarnaaja. Ja julkkis. Se on tavallinen ihminen. Eikö niin? Silloin suu ja silmät ja nenä. Ehkä vähän harvemmin tukkaa tai lisää tukkaa tai silleen. Niin lähdetään me liikkeelle. Liike kannalle panomalla armeijassa. Armeijassa on tietysti kapteeneita ja kapiaisia ja mitä niitä onkaan. Ja vääveleitä ja alivääveleitä ja näin. Niin sä pääset niin pitkälle kuin sä haluat. Ja jos et sä halua vaarallisiin paikkaan mennä, niin aina niiden nuorten mennä. Niin. Ne ei kato tiedä, että siitä seinästä ei pääse läpi. Antaa niiden kolauttaa pää. Me ollaan vähän vanhempia, me tiedetään, että tuo seinä ja ovea tuosta. Niin ne oppii siitä. Ja me vanhemmat voidaan olla olkapäänä sitten niille ja opettaa ja neuvoa. Ja meillä on kullekin varmasti mittatilaustyönä suunniteltu tehtävä. Pääset niin pitkälle kuin haluat. Jumala ei kysy, mikä meidän oppiarvo on ja kuinka monen 5 tähden raamatukoulua me ollaan käyty. Hän vaan kysyy, että oletko saatavilla. Availavo, saatavilla. Jos sä oot saatavilla, hän käyttää sinua. Ja oletko sä taivuteltavissa? Ja jos sulla on ollut ongelmia sun elämässä ja se on ollut yhtä kammottavuutta, niin se vaan merkitsee sitä, että sieluvihollinen tietää, että Jumala tulee käyttämään sinua. Eli sinua niin kuin hiotaan siihen tulevaan tehtävään. Ja jos sulla on joku tragedia, draama tapahtunut siellä, isä odottaa taivaansa työpöydän ääressä, no pyydä nyt, no pyydä, no ei se tajua. Pyydä nyt täällähän, niin minä just olen valmis antamaan se ihme. Eikö niin? Eli minä olen ihan oman, minä en koskaan oman. Ja enkelit sanoi, että me ollaan vähän työttömänä tässä näin, että kyllähän me koko ajan odotetaan, mutta ei se vaan ota vasta. Ei se sen kummallisen. Mä oon pyytänyt mitä ihmeellisimpiä ihmeitä. Ja joskus sitten vahingossakin joutunut ihmeessä. Yleensä kaikki on tapahtunut vahingossa. Ja siellä on, mulla on ainakin semmoinen taivaallinen työskentelypiiri siellä, että ne sanoo, että no nyt se miettinen taas sekoitti paka. Menkääs pojat korjaamaan. Semmoinen korjauspaja. Eli se mitä mä saan pahaa aikaa, niin sitten ne yrittää järjestellä sitä kuntoa. Mutta sekin toimii. Eikö niin? Te ette tiedä mihin Jumala teidät lähettää. Minä uskon, että seuraava herätys tulee olemaan semmoinen, että Jumala käyttää ja lähettää ihmisiä kuin Filippuksen lennossa. Joo. Mä odotan sitä, että Filippus lentoyhtiö alkaa toimimaan. No niin. Ja mun täytyisi 2 vuorokautta matkustaa siellä Australiasta ja Filippiinistä tänne. Ajattele, että siinä vaan lueskelet rauhassa raamat tuota naisten lehteä tai mitä tahansa, niin yhtäkkiä. Oho, mihinkä tuli? Vähän on jäähileitä täällä, lennettiin Karpatin yli. Wow. Ole tarkka, ette uskolla kun matkalla. No ei mitään. Voit tipahtaa mihin vaan, vaikka Kasakstaniin. Sitten on passi, eikä mitään ei pääse pois, täytyy äkkiä arvitella uskolla. Täällä olen tuleuttava. Jumala antaa varmasti kielenkin. Eikö niin?
Tämmöistä tulee tapahtumaan. En mä tiedä, että sieluvehnä iskee heti. Ne levivoi. Ei kukaan voi lennellä. Miksei voi? Filippus lenteli. Niin. Ja Hesekieltäkin otettiin pitkä letti. Täytyy olla vahva letti. Kun Jumala otti. Heitti ihan muualle. Minun kun ponnarista ottaisi kiinni, niin ei jäisi kuin muutama haiven tähän näin. Elia, Elisa. Heitä siirrettiin paikasta toiseen. Mä uskon, että tulee oikein niin kuin Elisa voiti. Jumala tekee yliluonnollisia ihmeitä. Herra on näyttänyt mulle varastohuoneen. Ja siellä oli, kuulkaa, munuaisia maksaa ja etäteurasta, mutta kaikenlaisia näitä tämmöisiä elimiä. En mä ole lääkäri, en mä tiedä mitä meillä sisuksissa on, mä en siitä katsoa. Mutta hän antaa uudet. Mä omin silmin nähnyt, kuinka ihmisillä on tullut mitä yliluonnollisempia asioita. Ja sitten kerran, kun mä olin Lontoossa saarnaamassa, niin siinä kokousten välissä, niin isäntä, jossa mä olin majoittanut, sanoi, että kuule, että sulla on 3 tuntia tässä aikaa, että täällä on yksi amerikkalainen julistaja. Että mennään katsomaan tässä välillä. Mä olisin kyllä ehkä halunnut huilata vähän, mutta no mennään sitten. Ja tultiin vähän niin kuin myöhään ja hän näytti siinä just filmejä ja sanoi, että suurin ihme, mikä hänelle on niin kokouksessa tapahtunut, niin oli mies, jolla oli, oliko siellä 100 rautanaulaa tuolla selkärangassa. En mä muista tarkkaan sitä lukua, mutta jotain näin, että hän ei pystynyt, että se oli kuin rautaa se selkä ja ruuveja, että se selkä pysyy kasassa, niin hän oli ihan tämmöinen. Ja hän tuli, kun se oli valtavissa kivuissa, niin hän tuli sitten rukoilemaan, että ne kivut lähtis pois. Niin tämä pastori rukoili ja sanoi sitten, että no koitapa taivuttaa. No etkö sä nyt ymmärrä, mulla on rautakanki täällä, minä voit taivuttaa. En minä sitä kysy, että voitko taivuttaa vai ei, mutta minä sanoin, että taivutan. Ja sitten hän niin kuin koitti ja hän taipui ihan tuonne lattiasta. Ja kivut poistui ja kaikki ja ihmetti, että miten tämä voi olla mahdollista. No hän uteliaisuudesta meni sitten sairaalasta, voitteko ottaa niin kuin tuon magneettikuva hänestä, että vähän tälleen niin kuin no lääkärikin ihmet, että sä voi mies taipua. Sulla on ruuveilla laitettu tämä. No minä vähän katsoin, se siinä meni, niin otti hänestä sitten kuva. Niin selkäranka oli täydellisesti parantunut, eikä ruuveja. Niin sitten hän sanoi, että missä ne ruuvit on? Ja sanoi, että no ei tullut mieleen. Katsoi, että putosko ne seuraavana lattialla. Mutta niitä ei löytynyt mistään, Jumala hävitti ne. Ajatelkaa, mitä ihmeitä Jumala tekee. Et ei vaan, että hän ostaa ihmisiä kävelemään. Halvaantuneita ihmisiä, vaan tämmöisiä ihan yliluonnollisia ihmeitä. Voisin niitä täältä Suomestakin kertoa, niitä on paljon sattunut täälläkin. Muitakin kuin, että ihmiset on saanut kuulonsa tai näkönsä ja niitä on paljon. Minä en tiedä sitä, ketä Jumala parantaa, ketä ei paranna ja se ainakaan minun uskostani ole kiinni. Kerran tuli joku hyvin vaikeasti vammainen, erehdyin sitten katto. Ja sitten mulla niin usko meni, mä en sitten tietysti näyttänyt, ja hän halusi niin parantua ja mä ajattelin, ja sinne itsekseni sanoin, että Jumala, mulla ei kyllä uskoa nyt tähän parantumiseen. Niin mä kuulin pienen äänen, miehen ääni, joka sanoi, että en mä sun uskoa kysynyt, että käytä minun aloissa. Mä aina ajattelin tämmöisiä hölmöjä asioita, siinä meni parantua. Niin, eikä sillä ihmisellä varmasti ollut uskoa, hän vaan tuli niinku kivuista vapautumaan. Jumalalle on mahdollista tehdä kaikki. On paljon vaikeampi luoda kokonaan ihminen, ainakin minun teoriani mukaan. Tuosta on vaan sannasta, puits, tulee ihminen. Eikö niin? Minä vielä uskon, että ihminen on tullut tällä tavalla. Jos sinä haluat olla apina, ole ihan hyvin vaan, mutta minä en ole. Minä en ole nähnyt minkäänlaisia puoliapinoita ja ihmispuoliapinoita, niin kyllähän niitä pitäisi olla tuolla kehitysvaiheessa. En ole nähnyt. Apina on apina ja ihminen on ihminen. Mutta meitä aivo pestää vaan ajattelemaan, että tälleen me ollaan. Ja me ollaan kehitytty sitten ja viime opettu käsiä käyttämään. Ja ei. Et jos joku tulee mulle sanomaan, että hän on apinasta, niin mä sanon, että ilman muuta. Kyllä, merkit ovat selvät. En minä häpeä sanoa mitään. Tässä maassa saa vapaasti olla mitä vaan. Nythän on kaikenlaista mielipuolista asiaa. Joku meillä ainakin on siellä, niin on koirien kerho kokoontunut.
Siis ei ne ole koiria, mutta haluaa olla koiria. Niillä on pannat ja haukkuu kuin koirat ja ne litkii kupista. Mä sanoin, että olkoon, että jos ne haluaa olla koiria, niin elämässä on ihan vaikeammaksi, niin olkoon sitten. Niin. En mä tiedä, onko kukaan rekisteröinyt niitä, mutta kumminkin on koiria. Eli semmoinen hulluuden henki on päästetty irti. Meillä kun tämä uudestaan syntynyt uskova premier, eli siis pääministeri tuli valtaan, niin hän ensimmäisenä piti hyvin kristillisen puheen. Ja sitten hän sanoi, että meillä sitten tytöt on tyttöjä ja pojat on poikia. Eikä mitään siltä väliltä. Ei ole muita luotu. Ja julisti Jerusalemin Israelin pääkaupungiksi. Se on aina ollut Israelin pääkaupunki, tulee aina olemaan ja lähetystä syntyy sinne ja kollaan kuuluu Israelille myös. Pam! Lehdet oli tietysti täytä, kuin se uskaltaa. Mä oon pomo. Pomo tekee mitä haluaa. No varmasti siinä on paljon hänen uskon kanssakin tekemistä myöskin juutalaisessa valtiovarainministerissä ja sitten näissä muissa. Mutta Auschwitz ei sanonut mitään, sitten olkoon sitten näin. He uskovat siihen, niin me uskotaan siihen, kun Smith Wigglesworth oli uudessa Seelannissa ylistämässä Jumalan sanaa, niin hän kääntyi Australiaan päin ja alkoi näkemään näkyä ja sanoi, että tämä tulee olemaan maa lopun aikana, joka saa massiivisen herätyksen. Ja sieltä tullaan lähettämään evankelistia kaikkialle ja myöskin Tyynen valtaväen saarille. Me ollaan nyt sitten tehty siellä töitä Tyynen valtaväen saarilla. Ja siellä on ollut herätystä. Ja suurin ihme minulle oli Tongassa, kun aina tuohon kuninkaallisten kanssa oli käynyt niin vähän tämmöistä hiertämistä, kun prinsessa siellä lähetin kollillisen koulutarvikkeita, niin se oli vuoden jossakin, me ei tiedä, se oli tullut satamaa, me ei löydetty niitä mistään. Suuri työ kerätä koulutarvikkeita tämä koulu. Ja kolli oli hävinnyt. Niin meidän pääopettaja lähti selvittämään pääsarja, että miksi ei ole tullut perille, missä se on. No tehän kävitte hakemassa sen. Ei me olla käyty hakemassa. Miten niin? No tässä on kirjattu tänään ja Tongan prinsessa kävi hakemassa itselleen. No minähän tietysti sain pikkuraivarin. Niitä tulee aika usein. Ja nyt mennään sinne kuningaskuntaan ja vaaretaan ne takaisin. Minä olen hirveän työn tehnyt. Keräämällä. Niin opettaja se vähän ei. Eikö sä nyt ymmärrä? Me menettäisiin toimiluvan. Alts. No, pitääkö sitten kynään siellä pakollisessa kirjassa? No joka tapauksessa viime vuonna, vuoden alussa, niin seurakuntaan ja isoimpaan matkusti Tongan kuningaspari. Herra kuningas ja rouva kuningas. Juhlavaatteissa. Juhlavaatteet on siellä noille mustia, mutta heillä tuli kuulaväriset tänne asti. Ja juhlavaate on liinimatto. Eli semmoinen iso matto kierretään ympärille ja sitten niinivyöllä tähän näin. Eli mitä korkeammassa arvossa olet, niin sen korkeammalle se matto ulottuu. Ne on aika semmoinen tukevia, kun se iso matto tähän vielä laitat, niin ne on laajapintaisessa. Ja tietysti kansat, vau, wow, ne tuli tänne. Kaikki kansa kumarteli, että tuli kirkko, koska olivat syyllistyneet ja nyt viitsi sanoa vähän korruptioon ja kaikkeen tämmöiseen. No joo, jääkön sanomatta, jos nyt sitten tongalaiset katsoo tätä ohjelmaa, mikä ei ehkä ole mahdollista, mutta sitä ei koskaan tiedä. Niin, siis australaisetkin tiedettiin jo niiden synnit, niin he marssivat suoraan lavalle, polvistuivat siellä. Ja sanoivat mikrofoniin, olemme syntiä tehneet tätä kansaa vastaan. Haluamme pyytää anteeksi, saada synnin päästön ja uskoa Jeesuksen Kristuksen, joka on meidän Herran. Kansa oli pyörätty. Niin minäkin. Ajatelkaa. Ja me oltiin 20 vuotta rukoiltu kuningasperheen puolesta. Koskaan rukoukset ei ole mennyt hukkaan. Et vaikka te ette näe tuloksia, jatkakaa rukouksia. Koska Jumalan sana sanoo, että minä kuulen jokaisen rukouksen. Ja siellä myöskin sanotaan, että Jumala katsoo taivaastansa. Olisiko täällä ketään, joka vilpittömällä sydämellä
tarvitsee apua. Vau! Wow! Niin minä olen valmis auttamaan. Siis Jumala itse sanoo sanassaan tämän. Ja Jumala ei ole valehtelija. Ei jäädä siihen erämaahan. Ei katsota sitä, että silmät on täynnä santaa ja korvat on täynnä santaa. Ettei kuullakaan enää mitään. Putsata sannat pois. Ja laitetaan ja aktivoidaan tämä meidän Jumalan valtakunta toimimaan. Jos Herra käyttää tämmöistä pientä luista naista käyttää, niin miksi ei käytä sinua, joka on paljon paremman näköinen ja voimakkaampi ja sulla on kaikki lahjat toimimassa. Niin jos tulee suru puseroon ja rupeaa jännittämään, niin kato minua. Mä en ole mitään. Tavis. Ja siitä huolimatta Herra käyttää. Ja vain siksi, että mä oon saatavilla. Ja mä oon sanonut, että lähetä mihin ikinä haluat. No se on ehkä vähän väärä sanonta, lähetä mihin ikinä haluat. On vaarallinen sanonta. Herra lähetti kaatopaikkaan. En mä siis sitä tarkoittanut. Mä tarkoitin ihan jotakin muuta, mutta mitä sanoit? Ja mä oon ollut aina hajuherkkä, ihan lapsesta lähtien. Niin äiti ei tykännyt ottaa mua vieraisille, koska siellä kun tarjottiin jotakin, niin mä katsoin ensimmäisen lautasen. Onko se puhdas? Sitten kun tarjottiin leipää, niin mä olin hyvin epävarma, että voisikohan sitä syödä. Jos joku koski siihen, niin mun piti saada uusi pala. Eli tämmöistä. Ja jos oli jotakin semmoista, mikä haisi se ruoka, niin en. Eli mä nolasin ainoa äiti. En mä tiedä, onko sitä rangaistukset siitä kaikesta. Niin Herra laittaa mut kaatopaikka. Ymmärrätte, että kun Filippiinoilla on se savuvuori, kun siellä ei ole jätteiden keruu tämmöistä hävitystä ja niin päin pois. Ihmiset heittää kaikki ihmisjätteensä ja muuta, mitä siellä on, niin kadulle. Kerran viikossa tulee iso kuormuri ja se kerää ne kaikki, mitä koirat ei ole siinä syönyt. Ja ne viedään Filippiinin ulkopuolelle. Ja sitten kun on monta kymmentä vuotta heitetty ne sinne muovipusta kaikki samaan läjään, niin siitä tuli vuori. Siellä asuu. Ja parikymmentä vuotta sitten asui miljoona ihmistä, nyt jo pari miljoonaa. Ne syntyy ja kuolee siellä. Ja ne kaivaa sen ruokansa niistä jätteistä. No voitte ymmärtää kyllä, mikä se haju on. Ja varsinkin kun on monsuunisateet, niin se lieju sitten. Ja mut vietiin sitten sinne. Ja mulla oli sitten vähän hienommat kengät jalassa, kun mun piti saarnata niissä kirkoissa, mutta kun ne teki vallankaappauksen, niin mä en päässyt sinne. Keskusta suljettiin ja sitten jotain piti tehdä, niin jouduin sitten sinne. Ja mä sitten huolehtunut, että sitten sinne lainkaan ajattelematta, mitä siellä voisi olla. Satoa kaatamalla ja se lieju sitten tuli ja jalat upposi sinne jonnekin nilkkoihin saakka. Ja paikallinen nuori kaveri oli mukana ja yksi toinen ja ne laittoi sitten taskustaan rotepyyhkeet tähän näin, mitä kukaan ei kertonut minulle. Mutta Jumala tukki mun nenän. No siellä oli porukkaa ja lapsia. Ja mä olin sitten saanaamaan heille kertomaan taivaasta. Ja sitten niin kuin sydän murtui, että mun on niin helppo kertoa niille taivaasta ja että tunnet Jeesuksen. Sitten mä vaan sanoin, salam, lähden tästä Australian takaisin. Eikö niin? Ja jättää ne sinne. Että jotain tarvii tehdä, mikä on pysyvä. Niin sitten kysyin, mitä te haluatte. Mä ajattelin semmoista remote control autoa ja riisisäkkiä tai jotain, niin lapset kaikki huusi, että me halutaan kouluun. Täällä joutuu niskasta ottamaan tieksä, että kouluun siitä, kouluun! Ja ne odottaa vaan, että koska koulusta pääsee pois, niin siellä haluu kouluun. Ja sitten kun on löysät huulet, niin sieltä tuli vaan, että mä perustan teille koulun. Se henkilö oli mun kanssa, että mitä sä sanoit? Niin mitä mä sanoin? No sä sanoit, että sä perustat koulun. En mä opettaja, en pedagogi, en lastentarhanopettaja, mulle mitään hajuakaan. Omatkin lapset on sillä vaan huljunut tästä itsestään. Mutta kun suomalainen on sanojen takana, niin mä ajattelin, että neuvo nyt, mitä tähän kouluja perustetaan. No sitten löydettiin pastorin tytär, joka oli työtön opettaja. Hän oli mun eka opettaja. Vuokrattiin huone, se on homeinen huone. Ostin maaleja ja maalattiin se. 28 lasta saatiin tungettua sinne, 300 jäi ilman. Ja sitten rupesi itkemään, että koska me päästään kouluun, huomenna vai? No, sitten vuokrattiin toinen huone. Sitten vuokrattiin rakennus. Ja lopulta multa puuttu rahat. No sitten täytyy ruveta kiertää Aussiassa ja muissa osavaltioissa. Ja sitten lipsahdin tänne Suomeen. Ja
Eurooppaan ja tälleen. Oli pakko ruveta kirjoittaa kirjojakin. Ja tehdä jotakin. Eikö niin? Kuvittamaan kirjoja uudelleen. Sehän mun ammattiin jo. Myymään tauluja. Siis mä ajattelin, että mä voin niin paljon tauluja myydä, että mä saisin kannatettua. Piti keksiä sitten jotakin muuta. Tuli ihan uusi ammatti. Kaatopaikka saarna. Ja Jumala joskus kerrot teille, mikä teistä isomma tulee. Jos mulle olisi kerrottu, että mä saarnaan hautausmaalla ja kaatopaikoissa, niin mä olisin sanonut heti, että ei kiitos. Siellä haisee. Mutta Jumala ei näyttänyt sitä, hän vaan tipautti. Hän järjesti vallankaappauksenkin just silleen, että mä joudun vahingossa sinne. No ennen kuin mä lopetan, niin mä sanoin, että mulla on, mä oon tämmöinen imupaperi, että kaikissa niissä meidän pisteissä tiedetään jo, että aha, varautukaa nyt taifuuni, Anne tulee tässä viikon kuluttua. Sillä aina tulee tulva tai taifuuni tai sotilasvallankaappaus tai terroristihyökkäys, mitä tahansa. Niin silloin se tapahtui just kun mä olin siellä. Mutta ehkä se tekee elämän mielenkiintoisemmaksi. Teidän elämänne ei ole tylsää, jos te lähdette Herran tuloa. Niin. No ainakin te saatte paljon haukkumissa. Mutta teidän sietokykynne niin kuin sillä no joo. Nyt me voitaisiin mennä vissiin, että katsoit tämän filmin, onko se saatu kuntoon. Joo, Esa. Mä en nyt selittele sitä sen kummemmin, että se on nyt mun työmaalta. Nyt se on ensin näitä valokuvia, mitä on ottanut, ja sitten jotain liikehdintää.